Tässä videolla Tikka matkustaa Masan kanssa etelästä Lappiin. Lapissa meidän tarkoitus on olla viikko, keskellä ei mitään ja ilman sähköjä. Mutta matka on vielä jäljellä 1049 kilometriä ja lähdetään katsomaan, päästikö me ehjänä perille ja mitä me siellä Lapissa keksittiin. Hyvää huomenta. Tänään tulee YouTubeen vähän pikkusen erilaisempi video. Saatte tämmösen matkavlogi tyyppisen. Nimittäin tänään Tikka lähtee etelästä Lappiin. Katsotaan päästäänkö ehjänä perille Lappiin asti ja mitä accidenttia matkalla tulee käymään. Eli tarkoitushan olisi lähteä Lappiin vaunulla keskelle ei mitään viikoksi. Ja katsotaanpa mitä tästä tulee, että tässä on semmonen kohteeseen matkaa vielä semmonen 12 tuntia suunnilleen, eli 1000 kilometriä, mutta laitetaan ränkkä pyörimään ja lähdetään kattoo mitä tulee. Let's go! Näin, matka on edennyt tällä hetkellä siihen pisteeseen, että bussista ollaan päästy pois ja hypättiin auton kyytiin. Masa oli mun linja-auto asemalla vastassa Jyväskylässä ja nyt ollaan tässä Hirvaskankalla tankilla ja tästä matka jatkuu seuraava pysähdys on Pyhäsalmen ABC:llä sitten. Meistä ollaan menossa Utsjoelle, vai ei, Tuntsalle, Naruska-Tuntsalle matkalle. Day one niin sanotusti. Alkumatkassa Raaheen ollaan menossa ja siitä sitten matka jatkuu huomenna Kempeleestä vaunun mukaan ja siitä sitten jatketaan matkaa niin kohti Tuntsala Ruskaa. Pakko löytääks välipysäkki tähän matkalle, kun ei jaksa yhtä kyytiä ajaa. Poistulomatkalla on semmonen itellä semmonen yli 1000 kilsaa matkaa kotia. No. Pikkuhiljaa. Katsotaanhan miten accidenttia tässä reissun aikana vielä sattuu. Seuraava pysähdys on Pyhäjärvellä. Haetaan ja vähän asseita lisää. Tuli voimaa niin sanotusti. Jep. Näin ollaan seuraava eka next stop saavutettu. Nyt ollaan Raahessa niin kuin kuvasta näkyy. Niin täällä on ihan vitusti elämää. Matkaa taistettu semmonen. Tää olisi semmonen 400 kilsaa ehkä vähän päälle. Vielä on muutama joku 500 ees. Tässä tosiaan välipysähdys ja Kempeleestä huomenna vaunumatkaa aamulla 8 aikaa ja siitä kohti Kuusamon ruokakauppoja. Jep, sitten muuta leiriä pystyy. Tuntsaa kohden niin sanotusti. Jep. Tämmönen paikka Raahessa itseäänkään. Ei kannata tulla kyllä. Kattokaa mikä siellä menee. Ja näin, homma etenee. Nyt ollaan saavuttu tänne Raaheen tosiaan ja nyt ollaan syöty ja käyty saunassa ja nyt tultiin yöksi tähän Raaheen yhdelle mökille ja huomenna sitten aamulla 7 lähtö Ouluun tämmöisessä mahdollisessa merenrannalla yö vietellään. Ei muuta kuin huomiseen. Tilanne tässä muuttuu vähän, niin me eka ajateltiin, että me ei tänään mitään erikoista tehdä, että me levätään, mutta nähdään jotenkin sorsametälle, niin asuvalinta on mitä täydellisiä. Sitten kun tätä toista herraa täällä katsoo, niin ei se selle edustavampi ole täälläkään. Ollaan me hulluja.
Hyvää huomenta. Se on reissu. Ensimmäinen päivä, tai no toinen päivä. Se on reissun toinen päivä ja kello on nyt semmonen 6.27 ja nyt pitäisi lähteä käymään S-Marketissa ja sitten hakemaan vaunua Oulusta. Sitten ei muuta kuin kohti Sallaa. Ei muuta kuin laita tähän räkkypyöriin. Let's go. Näin. Matka ei kovin paljon vielä edennyt. Pysähdyttiin ensimmäisellä pysähdyllä heti tässä Pattiolle S-Markettiin ostamaan vähän aamukofeiinia tuossa ja pikkusen nikotiinia, että pärjää tuonne Kuusamoon asti sitten ja näin poispäin. Pikkusen tuo väsyttää kelmättä, uni vielä on pikkusen tullut, mutta no sitä kerkee nukkua myöhemminkin. Nyt olisi vaunu haettu tuosta Kempeleestä kyytiin ja nyt olisi seuraava next stoppi tuolla Kuusamossa parin tunnin päästä. Ruoka-astukselle niin sanotusti. Jep. 1 laatikko kalia. Ja 1 laatikko ollut. Näin, nyt ollaan saavuttu Sallaa. Kuusamossa tosiaan käytiin tuossa ruokakaupassa ja nyt pyyhkästiin Sallaa ja tästä on vielä semmonen 111 kilometriä eteen tuonne pääpaikoille. Ja täytyy sanoa, että Sallassa en ole ennen käynyt, mutta on kyllä todella pikkuinen paikka ja vitunkallista pensaa Ja vitunkallista pensaa on täällä, mutta no, elämä ja harrastukset maksaa. Näin voi sanoa. Tunnetaan paljon porukkaa täällä kuitenkin, kun katsoo näin pikkuisessa kaupungissa. Taitaa olla ainut kauppa tämä tässä. Kun meillä täällä hyvät musiikit, kai ei ole varaa hirveesti puhelimelta yhdistää musiikkia, niin Yle Suomi kuuluu välillä suhisee. Toimii. Joo, nyt ollaan saavuttu tänne Tuntsaan, niin täällä on ollut pikku ongelmia ollut tällä meillä vaunun kanssa. Ai pikku ongelmia, vittu toista tuntia on tuhlattu tämän saatanan vaunun kanssa. Alkaa olla vittu jo nälkä. Ei vittu. Siis joo, me oltiin kiinnikin tällä autolla tuolla kun ekalla leiripaikalle yritettiin laittaa. Ja ei hyvä. Ei saatu lämmitystä tuonne ja jääkaappi temppuili ja nyt temppuili tämä teltta. Ja harjoitukset jatkuu. Edistystä on tapahtunut. Meillä on nyt konneksessa. Meillä on tuo katos tuossa hyvin, mutta uusi ongelma. Me saa lukkoa tätä vaunua. Ei taivas Maria. Joka päivä uusi ongelma, saatana. Meillä on tosi... pikku mietitään missä taas. Joo, nyt on tosiaan niin käyty mestoja kattavaa huomiselle ja... Ei kun höpisen tässä kameralle. Niin mestoja katsottu huomiselle ja nyt ruvetaan ruoan tekoon, mutta tämmöisessä paikassa yömme. Tää tuo panna illaksi kiinni sitten, niin ei tuu mikään. Jep. Se valmistuu hernekeitto ja tämmönen. Meidän kokki siellä. Onko taas yksi ongelma? Ei oo. Nyt on ongelmat loppuneet. Ainakin tältä iltaa. Tältä illalta. Tässä sitä valmistuu, katsoa.
Ei kun sano, että tässä sitä katsot valmistuu kurmeen ruokaa. Lauta. On hyvä. No niin, nyt ollaan kello on jotakin 10:30 suunnilleen, mitähän se on. Täällä ollaan nyt aamu 5 asti kävelty ja kilometriä hyvin takana ja lämmin kuin mikäkin, että niinku hiestä näkyy, että nyt tos enää vielä jonkun verran taapelettavaa tuonne takaisin vaunulle, mutta eikä se tästä pikkuhiljaa. Näin. Tuossa muuta ainakin, niin kelpaa näissä maisemissa olla. Ei oo huonokuntoisen hommaa. Ei. Tuolla laiskaa meininkiä. Ei tarvitse kävellä enää varjopuskalle. Täällä me syvän mustikoihin. Oh. Ei oo muuta ruokaa mukana. Syömme näitä. Harteet on niin poikki, että ei varmaan ikkää olla. Ei muuta kuin sopii tulla yrittämään perässä. Ja yhden teeren tähän vittu. Sekin oli pieni saatana. Vittu. No. Jatkamme harjoituksia. Nyt ollaan saavuttu tähän metästä tien varteen, että nyt on kaikki mehtäosuudet tältä päivältä kävelee. Vielä on tossa semmonen 5 kilometriä tiepätkää käveltävänä, mutta sitä jotenkin selviää. Pikkusen kieltämättä olo poikki. Harteet on aivan jumissa, ei liiku enää mihinkään suuntaan käetkään, jalat on aivan poikki. Siihen. Aivan loppu. Ollaan tuuttaa housia, mutta jalkapohjat on. Tässä on vaihtosukat ja vaihtovillasukat. Ne pitäis kyllä olla aina. Tunne kun sä kuolet kairaan. Vai miten se biisi meni? No niin, se olisi eka taipale takana ja täytyy sanoa, että kyllä ensimmäisen päivän jälkeen on niin loppu kuin vaan pystyy olemaan. Siis herran jumala, että oli tiukka. 25 kilometriä tuli noin kävelyä ja sitten toki kun metässä on erilaista kävellä kuin tiellä se 25 kilometriä, kun tälläkin korkeuksilla kun on nousua, on laskua ja on suota ja vaikka mitä muuta, niin se ei ole helppoa. Sitten viimeiset 5 kilometriä mentiin tietä pitkin, kun se oli jalankuussa. Siis viimeiset metrit, kun tähän vaunulle tuli, niin ne oli täyttä tuskaa, täytyy sanoa, että se oli aivan hirveetä. Nytkin kun pitelen puhelinta, niin ne pitää toisella kädellä tukkea tätä kättä. Hartiat on aivan jumissa, kun rikkaa kannan koko päivän selässä. Nyt täytyy sanoa, että nyt tuli viimeinen päivä, kun sen otan mukaan. Semmoinen kokemus. Se pitää olla koettaa tosiaan, jos joku haluaa. Täällä tosiaan kokkaillaan nyt makaronia ja tonnikallaa tänään ruuaksi ja illalla olisi tarkoitus nuotiopaikka tehdä tuohon ja vastella makkaraita ja levätä ja valmistautua huomiseen. Huominen onneksi on tulossa vähemmän kilsoja, että ei enää huomenna ei pysty näin paljon kävelemään, että nyt on tällä hetkellä jalat niin loppu ja hartiat on kyllä. Ainakin vähän erilaista kontenttia tulee nyt teille että ei tule aina semmoista hirveätä sekoilua ja ryyppämistä ja tämmöistä, niin nyt tulee ainakin erilaista. Nyt voi sanoa, että tikka kuntoilee tässä videossa ainakin toden teolla. Että aivan tajunta. Päivä on nyt siihen pisteeseen, että olemme päikkereitä. Tai me päiväunia vittu nukkuhuomioon tässä joutuu heräämään saatana aikaisin jälleen kerran. Väsy on kyllä kovaa. Hartia kipuu edelleen, aivan jäätävä. No, tämmöstä on. Maha on täynnä, niin kaikki on hyvin, mutta... Jep. Oi.
Niin ja tosiaan tämmönen tää vaunun sisältö siinä näyttää. Oltais niin aamupesulla käyty tässä vitun kylmässä lammissa. Ei ollut mikään lämmin setti kyllä. Saapa vähän puhasta vaatetta päälle. Spa-osasto. Niin. Joo, tämmönen siisti spa-osasto, yksityinen. Osoitteen Sapi YV:llä, jos haluaa joku tulla käymään. Joo, lenkki heitetty jälleen. Jälleen kerran, ja kuinkas muutenkaan, mitäs muutakaan me tällä hetkellä kävelläänkö maantietä. Tällä kertaa ei onneksi joku pari kilsaa, mutta no, jalkojen takia oikeastaan piti lopettaa. Jalat on niin rakoilla, että ei pystynyt vaan. Pakko saa jotenkin levättyä huomista varten, huomenna jaksaa kävellä sitten enemmän. Ja on muutenkin poikki. Entäs siellä? No mulla on jalat ihan kunnossa, mulla ei ole rakkoja, mutta kyllä tuo painaa jalkapohjia niin mä kävelin johon tuo kello oli puolipäivä ja sitten kyllä tuota leppa vielä riittää. Joo, ja vitun kuumakin on saatana varmaan kuumin päivä mitä on ollut. Joo, nyt ostakymmentä keskistä. Jep. Mutta näin, tämmöstä on välillä Lapissa. Perseestä. Tää on jos se muuta niin nättiä maastoa ja maisema. No niin, nyt ollaan taas vaunulle saavuttu tällä kertaa vähän aikaisemmin. Ja tossa päivä... Mitä? Nyt ei se edes kuvaa. Ei vittu, olin vahingossa unohtanut. Niin, äsken kuvasin tämän saman pätkän, mutta oli unohtanut laittaa päälle. Niin, tällä kertaa tosi vähän aikaisemmin saavuttu tätä metästä tähän vaunulle. Kuinkas muutenkaan, kun tänään syömme hernekeittoa koko päivän. Koko päivä. On meillä tuossa loppuviikolla vähän parempaakin sapuskaa, mutta ne on sitten loppuviikon juttuja. Kuulin tuossa tänään semmosen jännän fakta, että Matias on meidän pikkuinen taskuraketti. Yeah. Parasti snappia, mitä mopalla käynyt. Extra. Viikkoiltapäivä. Hyvä keskiviikkopäivää. Hui. Ensimmäiset päiväunet otettu tätä reissun aikana. Nyt oli aivan pakko ottaa, koska tänään pääsi aikaisemmin pitkälle. Niin pakko oli ottaa. Tuossa pääsin miettimään oikeastaan tuossa, että alkureissusta ei ole tullut hirveästi kuvailtua. Pitää nyt olla skarpimpi tämän reissun kanssa ja kuvata enemmän. Esimerkiksi aamusi, iltasi, kaikkea juttuja. Ensin pelattiin tuossa huvikseen korttipelejä ja laivaupotusta legendaarista pitkästä aikaa, koska ei ollut muutakaan tekemistä täällä. Ja sitten ei viiti kovin paljon akkuakaan käyttää, koska no, olisin tuolla tietenkin nuo laturit, mutta niin niitä ei tule käytettyä sen takia, koska ei haluta kuluttaa akkua, koska meidän pitää imuurajoittamaan tuolla jossain tienvaarassa, kun me lähdetään sunnuntaina. Tämä matka varavirta lähteestä oikeastaan saa virtaa källykkää. Ja tää on muuta. Ei mitään, päivältä unet teki hyvää 30 minuuttia. En ikinä harvemmin nuku kyllä päiväunia, että on kyllä ensin saa sillä lailla, että sen tietää sitten, jos mä nukun päiväunet, ja sitten mä oikeesti on kyllä väsynyt kaveri. Mutta no tämmöstä tää on. Jalat tekee kyllä edelleenkin kuolemaa. Siis mulla on varmaan intissäkään ollut näin paljon rakkoja jalassa, mitä mulla on nyt. Että siis aivan kauheeta. Oikein hirvittää huominen kävelymäärä tai kävely, minkälainen se tulee olemaan. Mutta no, huominen toiseksi viimeinen kävelypäivä, perjantaina viimeinen. Ja perjantaina suunniteltiin tuossa silleen, että lähdetään tonne alaspäin tällä alueella. Käydään siellä seikkailee. Sitten yhdeltä rupesi vesi saattaa, niin ennen sitä lähdetään. Täällä on muuten baarikin täällä Sallassa ja täällä Naruskatu, mutta sama mennään sinne. Se on nimeltään Tuntsapub. Me käydään siellä katsoa, että mitä siellä näkyy. Ja niin sieltä sitten myös teillekin tulee kontsaa, että laitetaan sieltäkin kamera pyörimään ja näin poispäin. Mutta ei mitään. Katsotaan seuraavassa klipissä. Ei muuta kuin pitää lähteä nyt alusta ylös ja lähteä jotakin suunnittelemaan.
Mitä sitä tekis? Vaikka vetämään Subaru. Mestari kävi vetäisemässä paska ja runko. Miltä se tuntuu? En kyllä käy. Taispa käydäkö kestelään kaamu. Miltä se tuntuu? Kommentteja. Paskalla kävi. Taisi siellä leitkukin heilua. Molleen päivää käynyt paskalla, niin kyllä kaset jo paskattaa. Ei muuta tekemistä keksitty, niin ruvettiin pelaamaan tämmöstä. Mitähän vittua tämä nyt olikaan? Pokkia Pokkia. Se on meidän pesäkivi. No niin, sitten yritetään katsoa tämä kivevä mahdollisimman lähelle tuoltakin ympärillä, kun sä lakkasit tuolla. Joo niin se oli näin, tämmönen. Otetaan siitä kiviä. Vittu. Ai. Näin. Seuraava kivi. Ei vittu. Mä menen vaan kuivuksi. Se on siinä. Ei vittu. Uusi kierros. Tappio sieltä tuli. Tappion karvasmaku tuntuu aina hyvältä. Ei saa. Seuraavaksi ohjelma. Se on se raksi. Seuraavaksi ohjelman varassa kuviotteen ampumista. Ei munkaan mielestä Tuutpahan sellainen erikoiselta. Hyvää huomenta. Se olisi reissun 4. aamu. Ja täytyy sanoa, että nyt oli paskin yö, mitä tähän asti ollut. Ja sanotaan näin, että yöllä tai illalla, kun rupesin nukkumaan, niin nukkumista ei tullut mitään, koska mulla oli jalat lihaksisärki niin paljon. Sitten nuo rakot oli tuolla. Kaiken lisäksi vielä kurkkukin mennessä vähän kipeäksi, mennessä kipeyttä vähän tehdä. Aamulla oli pakko tehdä tommonen päätös tässä, että jään tänään lepäämään jalkojen takia, että huomenna jaksaa sitten kävellä vielä. Tänään ei olisi pystynyt. Tai sitten jos mä olisin tänään kävellyt, niin huomenna ei olisi ollut sitten kävelijäksi. Niin pakko oli tehdä tämmönen tiukka ratkaisu tälle aamulla. Matias lähti kävelemään tänä aamuna, että se lähti kuitenkin sitten mehtää itse, mutta mä en pystynyt. Mun piti tänään sanoa itselle, että stoppia. Kyllä sitä muutenkin niin kannattaa ihmisen kuunnella niin omaa roppaansa, että miltä se niin tuntuu. Että jos tuntuu oikeasti siltä, että ei pysty, niin kyllä se kannattaa oikeasti pitää se välipäivä. Että ei sitä turhaa sitä vetää aivan itsensä aivan yli, varsinkin tietää, että vielä pitää seuraavanakin päivänä kävellä ja muuta vastaavaa. Toimii se joka paikassakin, esimerkiksi töissäkin, että eihän nyt kukaan töissä halua vetää itsensä ihan piippua, että saat sitten pitkään saakulla tai muuta vastaavaa. Mutta no, ne on helppoja nämä Lapin reissut ja metäisyysreissut. Vaellusreissut ylipäätään. Ne ei ole helppoja, mutta ei mitään. Pidetään sitten itse tänään välipäivä täällä ja katsotaan, että mitä me tänään keksitään. Tossa sen jälkeen kun Matias lähti tuossa mehtään ja sitten vähän aikaa tuossa yritin katsella vähän Netflixiä ja sen jälkeen nukahin ja nyt heräsin. Kello jotain 9 jälkeen. 9.30 mitähän se nyt voisi olla. Sain vähän univelkaa pois. Kävin tuossa pihalla käppäileen, niin vähän sen, niin hyvä ettei tullut lähettyä. Jalat on melko puhki on, että oli hyvä päätös jäähän tänään. Ja vaikka vähän kyllä harmittaa kieltämättä nyt, koska Matias oli päässyt tuolla ampumaan laulumehtoon. Oli osunut, mutta ei löytänyt. Puhutaan sitä tarkemmin sitä, kun Matias tulee. Mutta no, sitä ei voi aina. Sitä on mulla on yleensäkin muutenkin aina näissä huono tuuri. Aina kun mä just pois, niin jotain aina tapahtuu. Mutta no, ei mitään. Se pitää mennä aina välillä ajatella vähän omaa jaksamista ja terveyttä. Näin. Siinä kerran taas kävi, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, että nyt kun meidän kotiikka tänne vaunulle, niin Matias ampuu sitä metoja. Niinhän se kävi. Jälleen kerran historia toisti itseään ja mulle tuli paskatuuri jälleen. Että siellä se Matias ampui TRA-meto justissa tänään, kun jäin pois. Mutta no, pitää sitä huomenna ja lauantaina korjata tilanne.
Matias sopi ottaa muutama onnenkalja, mutta mä jättää tämmösen vitutuskaljan muutamat tossa illalla. Tuossa, jos ne saa samalla onneen huomiselle. Onnen kupari. Tämmöstä tämä tässä on. Välillä persestä ja välillä hauskaa. Samaan aikaan. Joo, käytiin kattoo sitä mehtoa tossa vielä. Mitä Matias ampui tuossa aamulla, mutta ei se ole hengissä, ei se ole käynyt mitään erikoista. Ja nyt tässä ruvettiin muutamat aamupäiväkaljat ottaa tässä. Aamupäiväkaljat. Kaatokalja. Jep, kaatokalja. Ei muutakaan tekemistä tässä. Ei enempää. Huomenna jos sitä vähän enemmän rilluttelis tossa. No niin, eikö siinä? School. Ykkös. Mistä teerille? Teerille. Onko teerille ja teerille? School. Semmosta. Joo, nyt ollaan sixpackin kaljaa juotu mieheen. Ja en tiedä, jostain syystä saatiin semmonen idea tuossa, että juo ykkösellä kaikkia, niin me juotiin. Mutta no, kaikki hyöty irti aina kaikista. Mutta nyt katsottiin tuossa säätiedotusta, niin huomiselle lupas saa, että on 11 eteenpäin. Niin tarkoitus oli alun perin, että huomenna oltaisiin siinä istuttu iltaa tuossa pihalla ja syöty hodareita. Mutta suunnitelma muuttui, eli tehdään me sittenkin niitä tänään ja huomenna sitten syömme vielä makaronimössöä tai nistipataa, miskin sitä voi kuhtua tonnikala ja makaroni. Helppo kaattaa rennosti. Tänään meidän eräkornerissa kokkaillaan hodareita. Vedäänkö vähän lihaa pitoinen? Pääset hyvältä maista. No niin, nyt ollaan tässä syöty ja juotu ja mitä kaikkea. Tuossa mietittiin just, että mä otin tuossa sängyllä hetken aikaa, niin aluksi tuntui tuossa kun syötiin, että eihän tämä silleen noussut, että lähti vähän tuo hävisi tuo humala, mutta nyt kun tuossa hetken aikaa sulatteli tuon ruokaa, niin tuntuu, että nousi vaan entistä kauheammin ja tuli semmonen levoton olo ja tekis mieli nukkua, mutta kun ei viiti nukkua nyt, kello on 3 ja ei ookin mitään tekemistä. Katsotaan nyt, että mikä seuraava ohjelmanumero on. Ei viiti hirveästi edes juokkaa enää, tai ei viitikään juo, koska huomenna on hyvä keli aamulla, niin ei viiti darrassa olla. Ja sitten sitä paitsi huomiselle ei ole mitään juomista sitten. Että katsotaan, mitä ohjelmanumeroa tänään keksitään. Tänään vähän tylsä päivä ollut teille, että tänään ei hirveämpää actionia varmaan tuu tapahtua, mutta katsotaan vielä, ei tiedä. Huomenta ollaan tässä joku aikaa tullut liikkeelle ja yllätys, kukas mukaan tämä Matias on taas koppelon ja Teere. Mulle vielä tässä yritetään metsästellä tämän päivän kiintiötä täytteen. Tässä vielä ennen kuin ruppee sataamaan vettä. Ei onneksi ollut, mutta aamulla pitää oloa muuta, kun oli suukuiva. Katsotaan huomenna sitten, kun tänään tittasi se 18 kaljaa. Ehkä tänäänkin voisi teille tulla hyvää kontenttia. Vai mitä tähän sanoo Masa? Se koppelukkaan tai... En tiedä. Tässä on vähän niinku takki auki ja meikäläisellä on vähän niinku jo monta maalia tehty.
Älä! Oho. Oi mentiin. Käydään katsoa se toverista se kanava. Valitaan sitten, että mihinkä meidän viimeinen pisto tekee. Mä nyt meitä myös saatana autolaajennusta touhuta. Meillä on tämmöistä kyllä joskus tapahtunut. Jos meillä alkaa autoralli, niin sitten yleensä kestää se koko päivä. Varsinkin Jänismettällä. Se on kyllä No ehkä Kiuruvedellä ei niinkään, mutta Raahessa enemmän. siellä oli kyllä saatana autorallia. Vittu puu pitkin Raahia ajella. Tuollaisessa se olikin kyllä sitä jatkaa muutenkin kyllä. Tiedä. Aleksissa näillä on iso jano. Kyllä, mulla on iso jano. Eka vesijano, sitten tekee mieli. Mitä pillua? No tekee sitäkin mieli, mutta kuuppia ja vettä ensimmäisenä. Joo. Mä ajattelin vielä pizzaa. Mä on tossa pienet haluut itse kullakin, kun täällä on täällä keskellä ei mitään Älä nyt sinä paskaa puu. Sulla on tämmönen kaunis yleisruoku pojan kainalossa joka yö. Niin, mä nukun tämän satana yhden vieressä joka ilta. Tätä mä joku kattelee aina niin aamulla mä heräilen. Herätään aina kauniisti lusikassa siitä. Joo, ei. Näin matka jatkuu. Nyt teille tuli ilmoittaa, että nyt on semmoinen kuin hiki täällä autossa. Ei saatana. Joo, ei oo. Matias käynyt pesuun. Niin. Eilen tosiaan käytiin siellä Tuntsapupissa käytiin eilen ja oli ihan nätti paikka kyllä. Täytyy sanoa. No, mitä muutakaan paikata olettakoon tietenkin, kun on täällä keskellä Kairaa, mutta kyllä siinähän oli hyvä paikka kyllä. Ihan hyvä viiniä ja olutta siellä sai. Ihan sopuhintaa. Mitähän se oli iso karhu, taas oli joku 8 €. Sitten mikähän se oli joku Tuntsa, mikä Tuntsa special. Tuntsa special, se sanoi, että sillä rupeaa niin lintu tippumaan. No ainakin Matiasen kohdalla se veti se koppelo sai. Ja otimme yksi viinipullo sitten. Eipä menempää sitten. Semmonen paikka oli Tuntsapupi. Ja sitten siinä oli vieressä oli rantasalve ja sitten vähän paljua ja mitähän kaikkea. Sulla olisi saanut varattua vaikka mitä tämmösiä. Ruokaa sai. Never see me again. Oi. Auto lähtee lapasta täällä. Kohta päästään ryyppäämään. Tämmöstä tää metässä on aina. Tää linnunpyyntö, niin tää on elämää. Tää on sitä tätä elämää, no varsinkin jos saapii jotakin vielä. Mutta muutenkin on se ihan... Tässä pitää ottaa kyllä perinne, että käy joka vuosi saatana jossain. Kyllä. Ottakaa kommentti jos haluatte, että kuvata joka vuosi tämmönen video. Masamainio ja Tikka-Aksun seikkailusta. Kun haetaan juomavettä joesta. See me again. Tuleeko koskaan miettinyt, että millähän oikeesti niin tuntuisi asua täällä Kairassa keskellä ei mitään? Mä en tiedä. Mä oisin viihtynyt. Niin. Jos olisi vaan hyvännäköinen vaimo. Totta, eihän täällä ilman vaimoa niin kyllä pärjäsi, ei sitten millään. Jos muuta tatiin hakkaamista vaan. Oo. Meikäpä seuraavaksi lähdetään Masamainion kanssa seikkailemaan. Ulkomaille, Suomeen, mihinkä seuraavaksi lähdetään Masamainion kanssa seikkailemaan. Kommentoin. Olisiko se kauppa kyllä uproin? Sinne, sieltä tulee aikamoista sekavaa settiä. Joo.
siinä oli kyllä niin pahoja kiviä. Vituulla päähän, saatana näitä vitu erämaateita, perkelee. Matalalla paskalla ajeen. Ja niitä ei vissi ainakaan näitä. Ei niitä ainakaan näyttäisi ihmivä mitään ylimääräistä. Sääkehyksellä selvittiin. Tuli perkelee. Nyt on ehkä parempi, että nyt lähtee puhelin kiinni. Oli liukkaan näköisiä kiviä. Nyt olemme jälleen saapunut tänne takaisin kotiin vaunulle ruuan tekoon ja tänään syömme jälleen nistipataa tai makaronimössää, miksi sitä voi kutsua. Näin. Meidän sitten toimintasuunnitelma etenee. Ihan jees. Aamu oli ei huonosta päästä, ihan hyvä omalla kohdalla. Niin nyt tässä ruuat naamaa ja ehkä puolen tunnin turpapäikkärit ja sitten siellä jälkeen jos maistelis vähän nautintoaineita. Jep. Päihteitä. No niin, nyt on syöty, mutta nyt taas tapahtui pieni accidentti täällä. Mitään lämmitys hajosta tänne. Ei vittu. Aina uusi ongelma. Nyt on melko iso ongelma, mitään niin tänne jäätyy tänne autoon, jos täällä saa. Kattokaa. Ei tapahdu vittu mitään, saatana. Matias hajotti tämän. Vituuta on hajottanut. No, se ei toimi. Nyt on vika löytynyt ja nyt tällä hetkellä pitää saada parista vaihtoa tuohon masiinaan, mutta kun me ei tiedä, miten tuo etujuttu lähtee irti, niin täällä sitten plärätään ohjekirjoja. Mitä miten rumaan saadaan paristot vaihdettua. Otaapa näistä nyt selvä. Katsot rumaan käyttöohje. Ei näistäkään edes halua vaihtamisesta vittu yhtään mitään. Vittu, tulipa tästä taas saatana. Onko uusi ongelma? Tämä on päivän uusi ongelma. No nyt ei kieltämättä ongelma ei ole ollut pitkään aikaa. Luetaanpas mitä täällä näkyy. Nyt se saatana nämä. Ei siellä sisä siinä ei oo. Ei, nyt kyllä kekään. No niin. Verta mistä helvetistä me lähdettiin se parista. Niin se kotelo. Ei. Ei vittu! Tilanne meni siihen, ettei me saatu sitä toimimaan. Niin. Nyt sitten tässä olemme ilman lämmitystä. Ja peitotkin on saatana tämmöiset pelkät lakanat vittu, että näissä ei ole mitään sisällä saatana. Ei vittu. Vitun mahtavaa. Oo. Ei tääkään mennyt ihan putkeen. Ei mennyt kyllä yhtään. Katoksa paljon yöllä lämmintä. 12. Ei saatana. 11.10. Aamulla on vittu kyllä laulumehto soi, kun 9 lämmintä ei tuule yhtään. Tämä on meidän suuri ohjelma aina päivässä. Ukko hakkaa tätä peliä saatana ihan onnissaan. Älä nyt saatana. Tää on hyvä peli. Ei vittu kun nyt on jo katso jätkä kylmä saatana ja tää rätti ei lämmitä vittu yhtään saatana.
Ei vittu, kalsarit se on kohta jalkaan laitettava saat. Tää ei mennä autoon nukkumaan, Vittu, sekään ei oo huono vaihtoehto. Tää on bensa loppu, niin ei pistä pois. Sitten on toinen ongelma. Sitten on taas yksi ongelma lisää. Jos se yksi kanisterillinen bensaa riitä, että me päästään tätä salilla. Ei vittu riitä. Tää korekkat kuhtuvat tuomaan sitä bensaa. Millä vittuun tuurilla tämä just käypikö myö otetaan tämä auto? Vaunu. Vaunu. Perkele, nytkin on täällä lähekkäin. Kuinka lähekkäin sitä pitää sitten yöllä olla saatana? Se on tappituntumalla oltava. Jep. Oho, ja vettä sataa saatana. Varmasti, että kosteilta tulee vittu. Oo. Siellä on meidän WC, niin kuvasta näkyy. Onko hyvät saniteettitilat? Mikäs tässä? Maistellaan laadukkaita juomia, niin me Metson kaateet tässä. Niin sinä ja se Karjala vai? Niin. No ei vaan. Kyllä se tästä pikkuhiljaa. Yksi Kyllä se itkuksi muuttuu. Jospa ainakin känniksi muuttuisi, niin vähän saisi jotain lohtua tähän touhuun. Nouseeko päähän vielä? Eipä oikeesti, naurattaa vaan hirveästi. Joo, lisse. Ja vasta kun toinen telökki, mutta niin. Olin väsynyt, niin mä 2 olutta tuntui hyvää. Tässä ollaan nyt. Älä laita kiinni sitä, kun minä olen tulossa sinne. Ei vittu. Avaa nyt se saatana. Et juo sitä minun kaljakontista. Avaa nyt se ovi. No. Avaa nyt se. Et vittu. Ota nyt. No oota. No niin, sinun vika, kun ei aukaise sitä Niin, semmonen taistelu tähän väliin, mutta tilanne on silti erittäin kriittinen. Ei ole saatu lämmitystä vieläkään toimimaan vaunu, mutta no. Se on semmoista elämää. Snapchattiin ollaan laitettu jo My Story, että osaisiko joku auttaa tai päästäisikö joku meitä vaikka yöksi johonkin tai antaisiko meille joku vaikka sähköpaikalta tai antaa sähköä meille, että me mentäisiin jonkun pihaan vaikka yöksi, mutta no jännällä odotamme. Miten tässä käy? Joutuuko tässä nukkuu kylmässä vaunussa vielä pari yötä? Mutta huomenna olisi tarkoitus, että käydään metällä ja sitten illalla lähdetään tonne Sallaan keskustaan yöksi vielä. Mistä siitä tykitetään kotia sitten, mutta no katsotaan nyt miten tässä kehkeytyy. Meillä on täällä Tuntsa-bileet. Tuntsa-festivaali. Jäättävää menoa. Ja näin, nyt tässä ollaan nyt kun ei pieni accidentti tai pieni tämmönen, olisi voinut tapahtua paljon vauhdikkaita asioita, niin me laitettiin Puskaradion viestiä, että osaisiko joku auttaa. Se tuli auttaja, laittoi viestiä ja soiteltiinkin sen kanssa. Niin meidän pitäisi nyt tulitikkua mennä särkkimään tuonne lämmityskeskukseen. Eli me kuitenkin autettiin, että ei mennä kokeilemaan sitä, koska meidän tuurilla se räjähtää koko vaunu, tai B, että menee tuo koko sähköjärjestelmä ihan sekoksi. Niin liikkuuko joulukuusi sen jälkeen tuo koko vaunu. Niin mä ajattelin, että me ei oteta sitä riskiä. Että mennään sitten kylmillä tilanteilla. Mutta pitäis nyt Matias muutaman alueen jälkeen, niin mitä se... Näinkö iltaa vietetään tässä viimeistä iltaa Tuntsassa? Mikäpä tässä. Hyvin menee, ei tässä mitään. Tuo vaan vituuttaa kun vastoinkäymisen jälkeen. Että... Mutta onneksi nämä tuli viimeisenä illana. No joo, se on kyllä ihan positiivinen puoli. Tapahtuu Matias. Nukkuun menoa otettiin muutamaa tuossa ja nyt lähdetään nukkumaan. Että jaksaa huomenna mennä laulumettoon. Mikä se enempää voi enää tehdä. En tiedä pystyykö sitä kertomaan. Kerro nyt. Kato, kun mä luulin, että mä nukuin tässä hyvin. Mä ruvetin tässä nukkumaan Matiaksen kanssa vetäishousut jalassa. Niin Matias kertoi yhden yllättävän jutun. Kerrohan nyt.
että mä saatana vittu nukku satana, niin oma peitto alla vittu ja vittu. Meikäläisen peito oli pällinyt perkele itsensä päälle, että vittu minä polehin tässä nurkassa. Mä luulin, että joo, että se on oma peito, että minä olen varastunut häneltä peito, niin yöllä katsoin, niin tämä nukkuu tyytyväisenä oma peitto alle ja meikäläisen peitto on päällä, että ei helvetti. Ei tää tälleen mene, vittu repäsin pois niin. Hyvää huomenta, viimeinen aamu täällä Tuntsissa täällä Kairassa ja eilen meni melko lujaa niin ei nyt pahasti, mutta kaljat teki tehtävänsä eilen. Ei ite edes selvinnyt metällekään ja mitään hajua musta, että olisi Matias kysynyt, mutta Matias kävi vielä. Eipä tuo vituille oli mennyt silläkin. Se olisi hyvä vielä viimeinen eräruoka täällä. Viimeinen ehtoon. Jep. Aikea on peilis. Viikko oltu täällä korvessa ja mahtavia maisemia, hienoja tilanteita. Nyt ne on... Mahtamattomia kokemuksia. Jep, ja nyt on kaikki takanapäin. Takanapäin tästä vaan sitten ei muuta kuin seuraava reissua suunnittelu. No niin, nyt on homma edennyt siihen pisteeseen, että syötiin tuossa burgerit ja levättiin. Me kuttiin melko pitkät päikkärit tuossa. Ja nyt on kamat laitettu kassaan ja etuutetta purettu. Ihme kyllä ilman ongelmia. Ja nyt rupeaa vannukin olemaan siinä kunnossa, että ruvetaan ottamaan ensimmäinen matka kohti kotiin päin. Olo on vähän metittyneen näköinen, varmaan niinku huomaakin, että... On. Just tuossa mietit, että kaupassa pitää käydä, niin mitähän sitä edes... Jos sä kaupassa, että miltä sitä tuntuu käydä ihmisten ilmoilla, kun näkee muita ihmisiä. Samaan pärstän Kyllä se on selvää, että ihmispelkohan tässä on jo kehittynyt niin vahvaksi, että tää pieni askeli tässä edetään. Joo, kun no psykoosit tuli huomenna kohdastelee takaisin Helsinkiin Tai Karjumaan junassa ja metrossa niin. Ei. Näin on nyt sitten lähtö käsillä tätä Kairasta, tätä Tuntsasta ja seuraava kohteena on Salla ja vielä yhden päivän Sallan seikkailut odottaa ennen sitten virallista kotimatkaa, mutta näin. Hyvin kohteli Tuntsa meitä. Näin, niin nyt tuli päivitystä tähän meidän suunnitelmiin, että alkuperäinen suunnitelma meillä oli, että me mennään Sallaan, ollaan siellä yksi yö, sitten lähdetään siitä Ouluun, mutta me tajuttiin lopulta, että Rukahan tässä näin lähellä ja nyt on lauantai, niin mehän pojat pyyhkästään sitten Rukalle ottamaan keittoa, kuuntelemaan Meijun Suvasta. Hyvän näköisenä. Arvoit rehottaa Homma eskaloitui niin sanotusti. No, mä kuulun näihin ihaniin reissuihin. Ei onneksi ole mitään pari tuntia, kun tästä kesti Rukaalla. 2 tuntia. Ja sitten ollaan hyvin syvällä matkallakin jo sitten kotia kohti, kun eihän se ole kuin Jyväskylänkin pönkää 6 tuntia. Ja. Ei perkele näitä kivimurikoita. Tätä pohjia kyllä ottaisi, niin se ei kyllä viiti joo. Ei jestas se, että miten nämä reissut eskaloituu. Siis tämmöisiä nämä välillä nämä meidän reissut on. No, mutta nyt on ansaittua, kun viikko on pyydetty kanalin tuota. Näinpä. On mehtoa tippunut. Niin. Pelotaan ja tehdään ja kaikkea mahdollista. Kaikkea maan ja taivaan välillä. Tikkaakson seikkailut jatkuu niin. Nyt ollaan Sallassa, erää tuli S:ssä, käytiin jostain Mekistä ja tämmöset ja kontit kaljaa. Yllätyittekö? Ei. Ei. Tämä yksi tuvehtuu ruokaansa tossa saatana. Näin, nyt niin ruvetaan saapumaan Rukalle pikkuhiljaa ja jännityksellä odotamme nyt, että päästäänkö me tällä autolla ja tuolla vaunulla tuonne huipulle asti, että ei ollut vielä tästä viiä vaunu sinne Rukaan kylälle sinne lähelle sitä zoneja, niin sitä lyhyt matka sitten sinne syömään vaan siis
yksi niistä vika olisi. Tää mikä täällä on? Mikä vittu, täällä linja-auto enää paljon? Niin vittu me saadaan tämä. No niin, nyt on taas pojat laittanut shown pystyyn Rukalla, nimittäin ei levitty mistään muusta parkkipaikkaa, niin kun näette, se on täynnä. Niin me tästä itseään häätämään auton puoliksi, mitkä mietteet. Kyllä hävettää aika paljon, että lukittaa. Juva äkkiä lokaan, että pääsee baariin karkuun. Joo. No, sittenpä me lähdetään vaunuun. Toivotaan, että kukka ei tule valittamaan tähän. Mitä me täällä tehdään? Mä en keksit jo suunnitelma, että meillä on jarrut paskana tästä autosta. Niin otellaan ossaa huomisen mennessä. Keksittiin semmonen selitys tähän. Ai mitä sä loit? Miksi sä minua kuttuit? Pulijuko. Näytänkö mä pulijukon? Vittu, yritti minun kaljan mies saatana. Se oli ihan vahinko. Pulijuko. Yritti saa ilmaisen olon pulijukko. Nyt täällä on vaateoperaatio käynnissä ja meikä vaihtuu nyt pitkästä aikaa farkut ja kaikki päälle. Tukka ei viittinyt laittaa, mutta no mitäs täällä sitten? Mä ajattelin, että sä vittu sorut siitä. 9 astetta lämmintä. Onko se Espanja ollut lähdössä, kun sortsit mukana? No vittu vissiin. No 25 oli lämmintä kun lähettiin saatana tälle reissulle, niin Mitä nyt on 10? 9 astetta. Aamulla uivan sortsit, että paranee vaan niin. Näin me ollaan täällä Soneessa, täällä on ihmisiä koko paikka täällä. Katsotaan miten käy. Kalaani nopeasti huipentuu. Nyt huipentuu. Hyvää huomenta, se olisi matka kohti kotia päin alkanut Kuusamosta ja haiketta vähän fiilikset, kun reissu on ohi, mutta mukava on kyllä päästikin myös kotiinkin omaa sänkeä. Vieläkö selviäisi tämän loppumatka ilman isompia ongelmia? Se on ihan vitun kova. Nyt oltais tulossa Limingossa ja vaunu on nyt palautettu ja seuraavaksi sitten kohti Pyhäjärveä ja siitä Jyväskylään ja sitten kotiin bussin. Kotona nää varmaan joskus 12 jälkeen myöhemmin menee. Ei voi mitään. Huomenna kun tänään otetaan vielä keskikepardia, niin se... Ei mä tätä. Kyllä se huijaa sille kameralle tuolla. Ei me oikeesti keskikepardia oteta niin tänään. Saatana se on kanssa. Joo, jos enää kovin älytön matka Jyväskylään. Väsyttää niin paljon saatana ja piti tulla pysähtyvää pihalle. Kotiinko pääsin? Pizzaa ja loppuun. Siellä on iloinen kaveri se. Kyllä on loppu. Vittu että on loppu. Kaikki nyt että fyysisesti tähän reissuun. No. Mehän voi nähdä Teppää nyt seuraava viikkoon. Nyt painelee kotiin. Raatiin kotiussaan. Hyvää iltaa ihmiset tai yötähän se tässä vaiheessa oikeastaan rupeaa olemaan. Kello on semmonen 20 vaille 1 yöllä sunnuntai-maanantai välinen yö ja nyt on saavuttu takaisin pääkaupunkiseudulle ja tässä on kävelemässä bussipysäkiltä kotiin kohti. Aivan näillä näppäimillä on tämä reissu paketissa ja myös tämä reissu osalta myös tämä videokin on kohti paketissa. Ja täytyy sanoa, että
reissu oli hyvä, onnistunut. Ja mitä erikoisia kommenverkkejä tullut, selvittiin ehjänä Lappiin. Pieniä vastoinkäymisiä kävi lämmityslaitteen kanssa ja muuta, mutta kaikista selvittiin ja kaikista pärjättiin hyvin. Hyvin ja mukava oli kyllä. Nättiä maisemaa ja hauskoja hetkiä ja tuli naurattua varmaan niinku muistakaan, että milloin olisi nauranutkin tällä reissulla näin paljon kuin nyt. Ja näin. Aivan tajutavia. Ensi vuonna ehdottomasti uudestaan ja tänäkin vuonna jo johonkin päin reissuun pakko lähteä. Mutta kommentoikaa, että mitä tykkäsitte videosta ja mihinkä päin niin haluatte, että lähettäisiin uudesta reissuun tai minkä tiki lähtee seuraavaksi reissuun ja videota tuota vastaan ja myös sitäkin, että tykkäättekö tämän tyyppisistä videoista myös välillä, että tehdään tämmösiä, mutta eipä mitään nyt ajattelin tuossa vielä tilasin Volvolla pizzaa ja nyt suihkuu pitkästä aikaa ja sitten siitä se syödä ja sitten nukkumaan ja huomenna takaisin paluuarakkeen. Eipä mitään. Näin kuviteltiin.